Tervetuloa Leffatutkan pariin ja oikein mukavaa, raikasta, keväistä ja raakaa päivää sinulle, arvon kuuntelija. Ja samoin oikein raakaa ja ihastuttavaa päivää sinulle, Saku. Kummallisen paljon käytit raaka-sanaa alkuspiikissä, mutta hyvää päivää Juuso ja hyvää päivää rakkaat kuuntelijat. Olisi mielenkiintoista, tai pitäisi varmaan selvittää, että kuinka moni meidän jakso alkaa Tervetuloa leffatutkan pariin. Lähest, lähest tulkoon kaikki. Siis se on joka kerta sitä miettii, mutta se ei, niin ei vaan lähde millään muulla. Se on pakko aloittaa Ja tervet. Ja tulee vielä, se, tulee vielä se, liite ja. Se pieni ja. Ja tervetuloa leffatutkan analyyttisesta amatörit podcastin uuden jakson pariin ihan samalla saatana äänenpainolla aina. Ah, no, ihan jotenkin. No, no, e ihan, mutta tähän mennään sen eri, erikoisuuden, että meillä on tuo raakasana, että ihmiset, jotka on kuunnellut meitä, niin se on myös semmoinen, mitä me sanotaan ihan niin kuin elokuvan, kun me puhutaan siitä, jos on vaikka joku tapahtuma, mikä on hirveä, tiedätkö, no raaka, tai sitten se on niin. kauhea tai karuista, aina tulee sanoa, että vittu se oli muuten raaka. No. Niin, mutta tämän elokuvan kohdalla, kyse on vähän jostain muusta. Ja tässä on myös semmoisia kohtauksia, mistä voi sanoa, että ei saatana, nyt oli raaka, mutta se raaka viittaa johonkin muuhun myös. Joo, se viittaa Mälen tämän päivän ja jakson elokuvan nimeen, joka on alkuperäisesti nimeltään Raw, tai oikeastaan ihan alkuperäisesti nimeltään Grave, koska tämä on ranskalainen elokuva englanniksi Raw, ja kai se suomentaa voi, jos haluaa, niin sanalla raaka. Tämä on meille esitetty toive, että katsottaisiin tämä elokuva. Tämä on tosissaan tämmöinen ranskalainen jännitys, trilleri ja jo, ehkä vähän semmoinen draaman kaltainenkin ja mei meille tätä ehdotti Teemu. Kiitos Teemu huikeasta ehdotuksesta. Tämä oli hyvin erilainen pätkä. Joo, siis kiitok kiitoksia, kiitoksia, suuresti Teemulle. Ei välttämättä olisi tullut muuten katsottua tätä elokuvaa, no ehkä johtuu myös siitä, että se on ainoastaan vuokrattavissa YouTubesta, tai saattaa olla ehkä muuallakin vuokrilla, mutta YouTubessa ainakin, niin ei ehkä olisi tullut vuokrattua, jos ei olisi suositeltu, mutta on iloinen, että suositeltiin ja on lopulta iloinen, että tämä katsottikin vaikka aika pahaa ja raakaa tekikin. Just näin, Mä ei olla hirveän paljon kauhua katsottu. Yksi suurin piirtein, joka menee kauhu niin alle, oli Jaws mikä katsottiin tämän kauden alkupuolella, mutta nyt on niinku, no tämä ei ihan suorasti mene niinku kauhun pariin, ei, Tämä on semmoinen, iljettävä, on iljettä, gore pläjäys vähän niin kuin, ja tosi mielenkiintoinen tapaus. Joo, ja tämä on niinku hyvä elokuva, eli tämä ei voi olla kauhuelokuva. <tuh> no niin, Saku ei tykkää koska Saku on nynny pyllyhousu. Uu. Nyt mennään trailerin kautta eteenpäin. Tiesitkö, että ihmissyöntiä on historiassa pidetty keinona varmistaa, että surmattu henkilö ei enää ikinä nouse tai ala kummittelemaan, tai että urhean ja voimakkaan ihmisen voimat voisi saada napostelemalla itseensä? Kannibalismia on historialliseksi havaittu myös nykypäivinä, mutta hieman erilaisissa merkeissä. Vuoden 1972 Andien lentoonnettomuudessa onnettomuudessa on jääneet joutuivat turvautumaan kannibalismiin pysyäkseen hengissä. Kun taas vuonna 2001 saksalainen Armin Maves etsi netistä vapaaehtoisen uhrin ja kutsui tämän vierailulle luokseen. Uhrin omasta pyynnöstä Meivs tappoi tämän ja söi hänen pakastettuja ruumiin alaviiva fucking osiaan. Ja yllättäen tapaus järkytti ihmisiä ympäri maailmaa. Ai, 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 tänä päivänä. Oli mukava, mukava aloitus, tuli <tö> vähän <tö> tämä elokuva, fiilikset, tämä elokuva aiheuttavat fiilikset mieleen, mutta aika hauska, että tästä Andien lentosurmasta. Ei ole montaa viikkoa, kun katsoin elokuvan, joka on tehty tämän tota, lentosurmasta, taisi sanoa, vittu, lentoturmasta. Niin katsoin elokuvan Elossa 90-luvun alusta, missä on Ethan Hawke pääosassa ja se kertoo juuri tästä lentoturmasta ja sen jälkeisestä tapahtumista, sen jälkeistä tapahtumista. Syötikö sinne ihmisiä? No en nyt spoilaisi, joku haluaa katsoa, mutta... Ei vittu, jos sinne syötti ihmisiä. Sano, sano, vaan, että... Me kyllä halusin maistaa ihmistä. Sille niin teoreettisella niin kuin... tasolla. Me on kuullut, Tämä, Tämän päivän se elokuvan nimi on Raw, ja se on tuota 2016 eri lähteistä, riippuen saattaa olla jossakin 2017, on siis saanut kotimaassa Ranskassa ensi illan tuossa maaliskuussa 2017, eli aika neljä, neljä, vuotta sitten, ja tunti 39 minuuttia pitkä leffa kyseessä, niin kuin Juus sanoikin, niin kauhu, trilleri, jännitys, draama, ehkä tällaiset, tällaiset kuvaa parhaiten. Ohjaajana meillä on Julia Ducorne, toivottavasti lausunnon hienosti ranskalaista hänen nimensä oikein, leffa toinen naisohjaaja. Julia Ducourne on myös käsikirjoittanut tämän elokuvan. Pääosissa meillä on tällaisia ranskalaisia lupauksia ja ilmeisesti jonkinlaisia todellisia osaajiakin, kuin Garance Marillier, Ella Rumph, Rabah Knight Ofella, Laurent Lucas, Joanna Price, Price, Price ja Bully Laners. Uh, varmaan näissäkin tämän oikein hyvän ranskan lausumisen. Ehkä ja ehkä, Juusa ja <laughs> ja ehkä myös kuulijat siellä kuulivat ja huomasivat. Ai että. Äh, tosiaan. korvi. Ei että, hunajataa, tai hunajata. vuokrattavissa tosiaan ainakin YouTubesta, jos, jos löytyy jostain muualtakin, niin etsitään ja kirjoitellaan sitä tekstiä, mutta ainakin sieltä. Ja suosituksena tosiaan, tämä kategoria siis tosiaan, kategoria tänään siis suositus. Ja kerran vielä kiitos Teemu, varmaan kiitellään tuossa loppujaksota vielä lisää, mutta. Tämä tuli sitä kautta. Budjetti on pyöristysti ollut eri lähteistä vähän, niin sanotaan 3,5 miltsiä tällä elokuvalla. Ja lipputulot vaan 33 miljoonaa, mutta mitä elokuvasta luin, että muun muassa tuossa rakkaassa länsinaapurissa me Ruotsissa ihmiset oli lähtenyt kesken, kesken elokuvan pois ja vessaan ja ehkä oksentamaankin, niin jos on siitä lähtenyt tämmöinen puskaradio, paikallinen ruotsalainen puskaradio liikkeelle, niin se on varmaan vähentänyt aika paljon paljon sitten näitä katselijoita ja en tiedä millaisen teatterilevityksen Raw sai meillä Suomessa ihan kun, en saatan muistaa väärin, mutta ehkä, ehkä, joskus Joensuussa sinemarin tapahtumassa saattoi olla Raw, mutta valitettavan vähän lipputuloja, niin kuin ei saanut edes budjettiaan takaisin, mutta toivottavasti nyt sieltä, varsinkin tämän leffotutkan jakson jälkeen, ihmiset Oi. katselevat Raw. Kyllä ihan varmasti. Mieti mietin, kun eikataatte elokuville sitten syömään että tai jellekäs sille oikein semmoista märkää, vähän raakasta vaaleanpunaista kebaappia. No joo, mutta ei ei, ei liikaa lii ei liikaa vielä tässä vaiheessa no ei sinne. ei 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 raaka kebaappi, raaka elokuva. Iljettäähän se. Joo, elokuvassa seurataan tämmöisen tuoreen juuri aloittaneen eläinlääkäriopiskelijan uutta arkea, kun opintojen rankkuus ja yllättävät himot pistävät kuupan vähän sekaisin. Ja tässä meillä pyörii, kuten Saku tuossa sanoin, niin Justin häntä näyttelee Garance Marillier, hän on tämä yliopistossa opintojensa aloitteleva nuoria, tämmöinen ujo introvertti tyttö. Sitten meillä löytyy Alexia, Häntä näyttelee Ella Rumph. Hän on Justinin ö, vanhempi sisko. Sitten meillä on Adrien, hän täytyy Rabah Nate O'Fella, hän on Justinen koulukaveri ja kämppis opiskelija-asuntolassa. Ja sitten meillä löytyy Justinen isä, hän täytyy Laurent Lukas ja hänen taas sitten äitiään Joanna Brace. tässä elokuvassa pyöritään yliopistokampuksella ja sen lähiympäristössä ja sitten Justinen täällä opiskelukämpässä ja myös sitten ihan hänen olet, olet tämän lapsuuden kodissa. Minä ihan sanonut kopia. oliko tämä missä kaupungissa? Minä tiedän, että tämä elokuva oli kuvattu Belgiassa, mutta ei sanottiinko sitä, missä, että missä kaupungissa tämä oli? Oletin, että jotain ranskalaista kaupunkia kautta kylää tämä niin olevina esittää, mutta tosiaan Belgiassa kuvattu, mutta ei sen tarkemmin kerrottu, että mitä, mitä tämä tässä leffassa esittää. Elokuvan alussa tämä edellä mainittu Justin niminen nuori Neitokanne aloittaa ensimmäisen lukukautensa eläinlääkäri opinnoissaan yliopistossa. Ja tällä yliopistolla on historia hänen perheessään, sillä hänen vanhempi siskonsa, edellä mainittu Aleksia, opiskelee korkeammalla vuosikurssilla tässä samassa koulussa ja hänen vanhempansa ovat aikoinaan tavanneet tuossa samassa koulussa, eläinlääkärikoulussa, niin tota, silloin opiskeluaikoina ja siellä he ovat sitten menneet yhteen. Ja elokuva alkaa käytössä siitä, kun Justine muuttaa tänne opiskelija, iso opiskelijakerrostaloon, hänen vanhemmat droppaavat hänet sinne ja aika nopeasti tämän jälkeen hän tapaa kämpiksensä Adrianin, jonka kanssa Justine joutuu Aika lailla heti kokemaan tämmöistä fuksien nöyryytystä ja alistamista. Joo, ei oikein meillä on ainakaan ammattikorkeakoulussa itä-Suomessa ollut tällaista meininkiä, että en tiedä Ranskassa sitten asiat on paremmin tai pahemmin, koska aika ikävää meisseliä alkaa siinä ja tämmöistä todellista henkistä, mutta myös fyysistä alistamista alistamista siinä, ja, ja tässä tosiaan todella nopeasti tuodaan esille nämä Justine ja hänen vanhempansa, jotka ovat nimetty elokuvassa vain isä ja äiti, ja sitten tämä Adrian. Joo, Adrian! <köhömm> äh, ahmo, <että> on siis. <coughs> Justinin, Justinin tota, homokämppäkaveri. Mm. Ja he löytävät ehkä jonkinlaisen no, yhteyden tässä alussa, jo, johon liittyy tämä, että he kokevat tämän paskan niin sanotusti yhdessä, eli tämän fuksien nöyryttämisen heti ensimmäisestä päivästä lähtien. Ensimmäisenä yönä kaikkien fuksien näihin asuntoihin murtaudutaan tai ängetään väkisin vanhempien vuosikurssilaisten toimesta, ja kaikkien patjat heitetään ikkunoista huise vittu tuun sinne ympäri kampuksen pihoja ja kaikki kuljetetaan semmoisessa yötamineissa niin tämmöiseen kellarikerrokseen tai vastaavaan ihan jäätävä eippisiin tämmöisiin juntabileisiin, että siellä on kuule valot, valot, ja savut ja kaikkia hirveästi ihmisiä. Vähän sen jotenkin aisti, että vielä tällainen korona-aikana katottaa tätä elokuvaa, niin sille ihmisiä ihan liian lähekkäin hiessä, niin vähän tuli semmoinen hyi helvetti jo siitä, mutta sitten Justinilla on vähän, Justinilla on vähän sama, sama meissi, kun hän on, hän on hyvin tämmöinen introvertti ja vähän ahistunut yleensä tämmöisessä sosiaalisessa tilanteessa, niin hän on vähän jotenkin pata siellä bileissä, mutta sitten meille esitellään hänen siskonsa, johon hän törmää täällä, eli Aleksia, ja siitä hän saa sitten tämmöisen turvan itselleen. Ja seuraavana aamuna sitten bileiden jälkeen, niin tila, sanotaan, että fuksien tilanne ei kyllä oikein helpota, se vähän muuttuu, eli sitten tulee perinteinen fuksien kasto. Ja nyt ei puhuta vedellä kastamisesta, vaan verellä kastamisesta. Eli homma että kaikki fuksit pistetään sellaisella luokkakuva-maisesti, asetellaan sinne ja sitten heidän päälle heitetään ihan jäätävä määrä, oletan, että ihan oikeeta jotain eläimen verta, ja sitten siitä otetaan hieno tämmöinen foto, joka sitten ikuistetaan koulun seinille. Niin sinne sitten myös Justine Adrianin kanssa menee tähän verikasteeseen, ja sitten tämän kasteen jälkeen jokaisen tulee syödä perinteen mukaan, raaka jäniksen munuainen, mutta tässä sitten Justinilla vähän alkaa tökkimään. Alkaa isollisikin tökkimään, siellä tuota, edellis, edellis illa, illan bileissä ensimmäistä kertaa nähty sisko Alex on myös siellä, tuota, äh, ei nyt jakamassa näitä jäniksen munuaisia, mutta kuitenkin siellä tausta piruilemassa vanhemman opiskelijan roolissa, ja tässä tuota, pakko vielä palata tuohon, ennen kuin tapahtuu tämä kastajainen, niin tässä on siis tämmöinen hienosti, mutta hämmentävästi kuvattu kohtaus, missä tämmöinen hevonen, hevosta piikitetään ja hevonen laitetaan maahan ja siinä sitten hevonen viedään pois, kun hevoselle on tungettu jonkinlainen tuubi niin siinä voi jonkinlaisia päätelmiä tehdä, että mistä tämä mm. verimäärä sitten on tullut, mutta, mutta tosiaan Aleksia sitten siinä syö, näyttää Justinille pikkusiskolleen esimerkkiä, syö ihan muutamankin jäniksen munuain siinä ja Pakottaa, puoli pakottaa oikeastaan sitten Justinin myös syömään munuaisen, koska muuten hän leimattaisiin nössyksi ja nynnyksi ja häntä koulukiusattaisiin niin kuin kunnan mm. ranskalaisessa eläinlääkärikoulussa kuuluu. <laughs> ja tosiaan tässä tuli, te, taidettiinkin alussa sanoa, että Justinin perhe on tosiaan vegaani ja Justin on vähän ihmeessä, että, että mitä, mikä homma Aleksi ja hänen siskonsakin on vegaani, mutta sisko todistaa, että ei taida olla, kun näyttää se jäniksen munuainen maistuvan vähän liiankin hyvin. Ja No, Justin siinä sitten syötävän munuaisen ja illalla, kun ollaan päästy takaisin tänne opiskelija-asuntolaan, tota, niin alkaa jotenkin kutittamaan helvetistä, kun hän makaa siinä sängyssä ja tulee sellainen aika ahdistava kohtaus, missä Justin aika pakonomaisesti raapii itseään ympäri kehoa ja sitten siinä peiton alta paljastaa hieman paljasta pintaa, ei nyt mitenkään uhuh. seksuaalisessa mutta juuri, juuri, näin ei näin, vaan näyttää vatsaa, joka on aika ikävän näköinen chastiin. hän on raapinut sen aivan rikki. Joo, se, on, se oli tehty jotenkin ahdistavan hyvän näköisesti se, se, että niinku, semmoista laajaa ihottumaa niinku jaloissa just vatsassa, ja sitten se oikein tietysti silleen, eh se sille lastuili, hyi vittu ikä sana, mutta joo niin äh, siitä lähti semmoisia isoja se sipsikokoisia lastuja, hyi kun tuli kylmät verret, semmoisia, mitä se sitten vettää itsestään pois, ja hyi saatana, mutta sitten tota, se raapiminen, kun saa vihdoin vähän niinku siinä, niin sitten äh, tota, Justin lähtee käymään koulun lääkärille. Että, että, nyt on vähän ikävä, ikävä homma, että on vähän ihottumaa, ja siellä se tulee sitten diagnoosi, että sinulla on kuulee ruokamyrkytystä, ja jos olet syönyt jotain sopimatonta, niin ai ai ai. Ja totta kai sitten Justin miettii, että no liha ei ole ikinä, mutta nyt eilen söi munuaisen, niin tämähän on totta kai sen takia. Tämä myötä sitten lääkäri antaa hänelle semmoista jotain kortisoni rasvaa sitten völjyy, että rasva rasvalipa tuota. Mutta rasva ei kuitenkaan auta siihen, että Justin vaikuttaa siltä, että hän on alkanut himoita lihaa niin kuin jotenkin yllättävän paljon. Että hän vähän sille tuntuu, että hän on vähän sekaisin, että vähän hävettää, mutta sitä käy niin kuin tämän kämppiksensä Adrianin kanssa tämmöisellä lähellä, läheisellä huoltoasemalla vähän mättämässä roskaruokaa, jotain, jotain lihavarrasta se taitaa sinne Justine mättää. Ja... Olisiko, ollut Schwarmaa kenties? Jaa, saattoi olla. Siinä saattoi muuten olla klaffivirhe, koska minun mielestä alussa näytti, että sillä on leipä kädessä, mutta sitten se muuttuu tämmöiseksi lihaa Mutta... Joo, me, joo, me mietin kanssa samaa. Me mietin, että <coughs> onko se, se lihavars, tavallaan, eli tämä shawarma, on, onko se niinku ollut siellä leivän sisällä vai onko hänellä niinku on molemmat setit, mutta joo, mietin, mietin, kyllä samaa. Eli siis shawarmahan on tämmöinen, no siis tämä ke niinku, on tämmöinen vittu kebab-eläin, niinku shavarma, varma, mitä hän menee syömään. No siis tähän me viittasin sillä, kun me sanoimme sitä, että, että me et syömään kebabia. Niin joo, me, joo, sori, tämä oli mun paha, me itse ei tajun. No me mietin, kun äijä ei niinku tajun. Mutta niin ajattelin vaan, että jos kun sinne syö, se söi sitä tosi iljettävästi, niin ei sitten, niin kuin, jos se lähdet syömään kebabia leffon jälkeen, niin ei varmaan maistu. Mm. Mutta sittenhän tosissaan Adrianin kanssa siellä mättä tätä roskaruokaa ja sitten <laughs> Anteeksi, äänitellään. Ja Sain saa viestin kesken kaiken, että pieruhan sieltä tuli, ja minä kuulin. me kuulin, minä kuulin, kuulin, mutta me jotenkin koitin sivuuttaa se, mutta sitten kun me jää sivusilmällä viesti, missä lukee pierasin, niin tämä nyt on pilalla. Ei! No niin, eli siellä me aloitan viennä kerran. Eli ne Edwinin Joo. kanssa on siellä yöllä syömässä tätä siellä huoltsikalla, ja mutta sitten sekä ei tunnu tyydyttävän tätä ö, Justinen nälkää, kun hän sitten aamun pikkutunnella täällä heidän kämpässään, niin hän sitten menee jääkaapille, jääkaapille ja vetää niinku, siis kanan filettä raakana, oikein niin Joo, ja Adrienkin tässä vähän aiemmin niin ihmettelee tätä sillä huoltoasemalla jo, ihmettelee tätä Schwarman syömistä, ja ennen tätä Justin on yrittää niinku ruokalasta varastaa tämmöisen hampurilaispihvin ja työntää sen taskuun ja Adrian on vähän ihmeessään kämpiksen roolissa ja ystävän roolissa, että mikä homma. Ja sitten tosiaan yön pikkutunnella, tässä nyt ei kerrota, onko sama yö, kun he ovat tulleet tätä Huotsikalta, tai onko tämä seuraava yö kyseessä, mutta ja sitten Justin kyykkii vai istuu siinä jääkaapin edessä ja hän vetää tosiaan raakaa kanaa siinä. Ja sitten Adrian vähän tosiaan tulee kysyä, että mikä homma ja hän Justin säälittävästi valehtelee, että hän tuli vaan muroja syömään keskellä, että ei tässä mitään. Mutta tässä niin kuin, tulee selkeästi tämmöinen muutos tässä hahmossa ja hauskana faktana meillä tässä on, että tämä raaka kanafile mitä Justin eli tämä päähenkilö tässä vetää, niin oli pelkkää sokeria. Ja se, Aa. ilmeisesti, joo, se ilmeisesti aiheutti jonkinlaista traumat kai päänäyttelijä Garance Marillierille. en ihmettele yhtä, se näytti ihan kanalta, mutta se oli pelkkää sokeria. Se näytti ihan kanalta, siis se, oli, siis se näytti Kyllä. ihan tismo. Sitten jotenkin kun se puri siihen ja sitten totta kai äänet ja kaikki, mutta jotenkin tunsi hampaissa, että miltä se voisi tuntua. Se näytti tosiaan sokerista. Aa. Sitten meille myös tässä selviää, että No, eri, eri tilanteessa, kun siellä Justin juttelee koulun tämmöisen opettajaprofessorin professorin kanssa, niin kun hän on hermostunut, niin hän tykkää myös vähän niin kuin pureskella omia hiuksia. En tiedä, onko tämä ollut aina hänen tapaa, vai onko se nyt, kun hän käy jotain tämmöistä ihme muutosta läpi, niin tykkää sitten mutustella hiuksia. Mutta tässä tulee niin elokuva ehkä itselle. Tässä on monia, monia, aika vastenmielisiä kohtauksia, mutta tämä oli itselle yksi pah pahin, kun Justin menee oksentamaan hiuksia. Ja siis se on siinä, hän, hän, menee vessa siihen ylle ja ylle, ja sitten se oli oikein lähikuva, ja kakova, tirisevä ääni, kun se suusta tulee semmoista, niin en tiedä, jos te olette nähnyt, mun mielestä se on Ring-elokuva, tai joku tämmöinen, missä joku vettää, että se semmoisen jonkun kaulakoru suusta, sille, että se kurkusta tulee sinne, kar- josta hiukset kaulakoru, oh. että muuta ihan saatana iljettävä, niin tässä se oli tehty vielä niin 50 kertaa iljettävä, että se niin kuuluu semmoinen kakoominen ja semmoinen ja kurkun korina ja sitten se veti sieltä niinku ihan jäätävän mälli hiusta. Se oli ihan naurettava paha. Teki, me oli, pakko niinku kahto pois. Tuntui ihan kamalalta. Joo, siis tässä elokuvassa monia tämmöisiä todella groteskeja kohtauksia. Tämä on yksi niistä, on niinku, en, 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 vaikka pysty ymmärtämään, että miten tämä, tämä kään oli tehty. Se oli todella, niinku, mm. näytti todella aidolta, näytti todella iljettävältä ja sitä hiusta oli ihan helvetisti hän siinä istui, istui professorin, professorin puhuttelussa tai jossain. Tämä Justin on tosiaan sitten todella malle oppilas, oikein A-luokan oppilas, mutta sitten niinku se tehdään selvästi, kun hän alkaa himoitsemaan tätä lihaa, niin opinnotkaan ei ihan ehkä niin hyvin menee ja hän alkaa sinne sivukorvalla polttava röökiä ja kaikkea tällaista, vaikka ei se nyt ole mikään pahin pahekkaan, mutta kuitenkin, niin hän on sitten siinä professorin puhuttelussa ja hän syö näitä hiuksia ja ilmeisesti hän sitten sai semmoisen kasan saatana sitä tukkaa sitä kiinni. Se on... Hyi, helvetti, mennään S eteenpäin. Siellä on, siellä on saman verran hiuksia kuin mulla päässä, mitä se veti siltä, mutta ää, ei päästä pitkälle, kun tulee seuraava aika iljettävä tilanne, kun tota samaisena iltana, kun hän on käynyt burja vähän tukkaan, niin sitten Justin menee hengailemaan siskossa Aleksian luokse, ja tässä tulee sinne nopea vilkaisu, kun Justin käy vessasta, niin hän vessassa, niin hän, vessassa, hän huomaa, että hänen siskolla on vessan kaapista tätä samaa ihottomaa rasvaa, mitä hänellä oli. Tässä meillä vähän näytetään, että okei, että sisko on käynyt vähän samaa läpi silloin aikoinaan, mutta Justin ei kuitenkaan sano asiasta mitään, vaan hän alkaa karvan poistoa. Siellä on sitten sisko päättänyt, että hän haluaa nyt näyttää pikkusiskolle, että miten tehdään brasilialainen vahaus. Ja sittenpä siinä aletaan, tämä on niinku tosi intiimisti kuvattu kohtaus, myös vähän semmoinen ahistava latinki on tässä. Ja sitten se, totta kai se vahaus menee sitten vähän perseelleen, kun se niinku toiselle puolelle, että ne toisen nivussa vähän tarttuu se määhänä, millä sitä karvaa vedetään veksi. Ja sitten Iso sisko päättää, että no saksia avulla, jos vähän niin kuin jotenkin tuntuu pahalta tulla nivuusessa saksin. <coughs> Mutta sitten yeah. sitte, ihan syystä, niin <coughs> tekee semmosen vitun sen sätkähysliikkeen, ja nämä sakset fucking leikkaa Aleksia sorme irti, ja Aleksia menettää siinä tosissaan ihan kokonaan sen sormensa, ja samalla myös sitten tajuntansa ja sen sijaan, että Justin menisi suoraan auttamaan, niin himot pääsee vallolla ja hän syö siskonsa sorme. Olisiko keskisormi vielä ollut? Niin söi sen saatana. Siskonne menetti tajuja vuotta verta lattialla, niin Justin söi sen sormen. Joo, joku nimeten tai keskisormi tai etu. Joku näistä kolmesta se oli. Tosiaan Alexialla on tämmöinen koira, Quiki niminen koira, joka on myös esitetty tässä elokuva alussa jotain aiemminkin jo, ja Quickie on myös hengailemassa täällä, kun nämä siskokset mukavan illan jälkeen niin ovat tota, sitä karvan poisto, koska kyllä Justin pitää näyttää niin kuin hyvältä, totta kai, opiskelijan mm. Ja no sitten kun tämä menee, tämä homma ihan päin niin Justin päättää sitten ottaa sen sormen, mikä se onkaan nimetty, keskisormi, ja mennä siihen jääkaupin oveen vähän nojailemaan, ja syö tosiaan sen sormen, <laughs> niin kuin Juusa sanoi. Ja tässä on sitten ehkä se ensimmäinen kohta, että tässä näkyy, että Justin on astunut nyt jonkun aika ison rajan yli. Tässä tulee semmoinen, että kun Alexia sitten herää tässä, havahtuu sitä lattialta ja näkee siskosa, joka mutuusta omaa sormea siellä, niin sitten siitä mennään sairaalaan ja siellä on, sitten, joo, siellä on sitten myös heidän vanhempansa tullut kahtavan tilannetta, ja sitten Aleksia selvästi vähän niin kuin koittaa seivata pikkusiskoa ja he syyttää sitten tätä quickie koiraa, että koira puri ja söi sormeja ja totta kai sitten tulee määräys, että koira, koira pitää tota, ö, lopettaa ja sitten tässä tulee vielä enemmän sitä, että okei, että nyt Aleksia tietää vähän liikaa, että, että, mitä pikkusisko on käymässä läpi, kun hän tällä tavalla seivaa tilanteen ja sitten tästä ei mene kauaa, niin Aleksi sitten haluaa viedä Justinen jonnekin, hän haluaa näyttää jotain. Ja he menee tämmöiselle syrjäiselle autotielle, jossa sitten Alexia demonstroi jotain aika häiritsevää. Ja sanoo, että tässä niinku, tämä niinku totuus oikeasti sitten paljastuu. Elokuvan ihan ensimmäinen kohtaus on tämmöinen kohtaus, joka tuntuu aika irralliselta koko elokuva-ajan tähän asti. Että siinä tota, auto ajaa maantielle ja sieltä jonkinlainen musta ihmishahmo kenties hyppää autotielle ja auto väistää ja törmää puuhun. Ja siitä sitten elokuva lähtee liikkeelle, että elokuvan nimi Raw pamahtaa siihen ruutuun ja sitten ollaan taas Justinin kyydissä, mutta nyt kun Alexia ja Justin sitten tämän sormin sormen syöntiepistolan jälkeen sitten lähtevät viettämään seuraava päivä, niin näyttää tutulta. Ja Alexia sitten aika mysteerisesti vaan sanoa Justinille, että heidän pitää tosiaan jutella ja siinä sitten mennään ojan, ojan pohjalle vähän kyykkimään ja katsellaan, kun autoja ajaa ohi. Että ensimmäiseen auto ei vielä, siihen ei vielä, sen kanssa ei tehdä mitään. Sitten kun toinen auto tulee, niin Aleksia hyppää kesken jutun siihen autotielle ja se vaikuttaa jo siltä, että hän kolahtaa tähän autoon tai jotenkin. Ja sitten kuulostaa pahalta, vaikuttaa jo pahalta, mutta kamera kun kääntyy, niin Justin menee halaamaan tätä siskoa. Hän, sisko ei vaikuta, että hän olisi käynyt mitään, ne vaikuttaa ihan vahingoittumattomalta. Ja sitten tämä auto, minkä eteen Aleksia taas hyppäsi, siellä ei olla ihan niin vahingoittumattomia siellä auto sisällä, vaan siinä on käynyt aika pahasti kuskille sekä apukuskille. Auto on aika rytyssä ja siellä todella inhottava niin joku ääni, tämmöinen tör, lähtevä ääni. Se on varmaan, että sä töötti, mihin tämä kuskin pää tai joku painautuu. Töötti huutaa vaan siinä ja Justin ja Alexia ovat sinne tiellä ja Justin ihmettelee, että mikä juttu tämä nyt on. Ja hmm. Aleksia kertoo, että nyt ollaan tultu reenaamaan näitä metsästystaitoja. Nyt pitää saada himot kuriin ja ää, Aleksia menee sinne autolle ja hän sitten päättää purra tätä apukuskia vittu päästä. <coughs> ja sanoo, että ei. tämä on vielä, ei. Tämä on vielä elossa, mutta hän ei selviä. Ai, niin joo. Sitten hän tähän että hän puree päästään. Ja taas silleen, ei. Oi, ei. Joo, se meni, se meni kuin jäätelöpallon luokse. Sille, tietysti, kun se sulla liian nopeasti. Vähän sunne samanlainen meisseli oli siinä, että Alexia veti kyllä komiasti ohimosta sitten palaseen. Ja, mutta sitten Justin tästä niin kuin menee vähän niin kuin... Hämille sille, että ei helvetti, että että hän ei tämmöisen paskan lähde mukaan ja lähtee sitten sitä karkuun. Ja sittenpä taas mennään maailmaan tämän tilanteen jälkeen, koska yöllä ja illalla on taas jättimäiset bailut, missä on näissä bileissä on sitten vähän maalia mukana ja on huumeita. Ja tämä Justin lihahimo, niin se ei ainakaan tämän siskosten reissun jälkeen tunnu niin kuin helpottuvaa, että se jotenkin huomaa, että se kalvaa enemmän ja enemmän. Ja niin, sitä halusin vielä muistuttaa, että ennen näitä bileitä, niin meillä on sellainen kohtaus, mikä tämä elokuvan päänäyttelijä, eli siis Grand äh, Garance Marillier on nostanut vaikeimmaksi koko tämän elokuvan aikana, eli ennen kuin hän lähtee tänne bileisiin, niin hän on aikamassa tämmöisessä ime lihapsykoosissa omassa sängyssä, ja hän makaa peito alle, ja Jotenkin ihan sekaasi ja näyttää hän hirveältä sitten hän niin kuin kuvittelee, että joku on siinä peiton ulkopuolella niin kuin hakkaamassa häntä, kun hän on siellä peiton alla ja sitten tässä on sellainen fun fact, että tämä näytteli sanoa, että elokuvaohjaaja käsikirjoittaja oli pakottanut, että hänen pitää katsoa train spottingia, siitä tiettyjä samanlaisia viekukohtauksia niin uudelleen ja uudelleen, että hän pääsisi tähän mielentilaan ilmeisesti tämä hetki oli ollut hänelle hyvinkin, hyvinkin raskas, mutta se ei ollut tämä juttu, vaan se, että sitten tämä ilta vähän sinne perke löytyy ja siellä bileissä niin Justin purasee yhtä, yhtä, äijää huulesta ja vähän kaikenlaista ja sitten Justin lähtee kotiin, kun miettii, että nyt nyt, nyt, nyt ei ole niin hyvä, hyvä, homma, että hän on sille ihmisten ilmoilla. Ja sitten tulee yksi ne käänne kohta, koska kuten Saku tuossa alussa mainitsin, niin tämä Justinin kämpis Adrian, niin hän on heti alussa tuotu ilme, että hän on homoseksuaali, mutta eipä sitten tainnut ihan täysin ollakaan, koska sitten Adrian ja Justin harrastavat oikein tämmöistä Öö, oikein räväkkää ja intohimoista seksiä, jonka aikana sitten tämä Justin yrittäisi tosi ahistavan näköisesti purra tätä Adrian ihan, ihan koko ajan. Ja sitten tämä Adrian väistelee, kun niin ja siinä akti aikana on kyllä <laughs> niinku, oli, kyllä, oli kyllä refleksit hallussa, että se aina väisti, kun se koitti purra. Joo. Ja sitten kliimaksin yllättäessä niin sitten Justin puraseekin omaa kättä ihan saatana kovasti, että siitä oikein veret lentää, ja sitten hän jää niin imeskelemään sitä omaa veristä kättä. Tämä oli jotenkin aika taas semmoinen, että mitä tässä, mitä tapahtuu nyt? Joo, siinä tuota Adrian on vähän vastahakoinen ja vähän, no en tiedä, no en tiedä, onko vastahakoinen, mutta se tekee niin selväksi, sitä, että, hän ei ole kiinnostunut Justinista, mutta kuitenkin tämä tapahtuu, mikä tapahtuu, eli seksuaalinen kanssakäyminen, ja se on jotenkin niin kuin todella ahdistava kohtaus myös sekin, se on todella, todella niin kuin juuri on, intohimoinen kohtaus, mutta toisaalta semmoinen, niin kun pelotti koko ajan, niin kuin, mistä se nyt purasi, <coughs> munaa irti vai mitä se tekee, ei onneksi purasi ja kaikki päättyy hyvin, jos niin voi sanoa, että Justin purasi vain itseään kädestä, mutta eipä sitten aikaakaan, siinä mennään taas seuraaviin bileisiin ja sillä Justin, Justin tota, valmistautuu kuuntelemalla tämmöistä aggressiivista ranskalaista rap-musiikkia ja sitten hänen siskonsa ja tämä, tämä Adrian eli hänen kämppäkaverinsa, jonka kanssa he nyt olivat vähän hommissa, niin he pelaavat sillä pleikkaria ja Adrian sitten lähtee omiin bileisiinsa ties minne. En sano paikankin, mutta en muista, että se oli joku lää, lääkiksen bileisiin tai johonkin ja siskokset sitten menevät vähän eri bileisiin, jotka ovat täällä lääkärin kesken. Ja nämä, bileet on kuvattu niin tässä elokuvassa tosi hienosti, ne on tosi niin kuin ahdistavia, siellä tapahtuu kummallisia asioita ja ilmeisesti siellä juodaan todella paljon viinaa, sillä siellä on kaikki aika sekaisin. Niin Justin on myös näissä bileissä aika sekaisin, hän siellä suutelee tuntematonta miestä, suutelee tuntematonta naista ja on aivan, aivan sekaisin, kunnes hän taas niin kuin elokuvan ensimmäisten bileiden aikaan löytää siskonsa Alexia sieltä. Ja Alexia sitten huomaa tosiaan tämän, että Justin aika sekaisin, ja Alexia vie Justinin huoneeseen, joka näyttää ihan kuin se olisi niin kuin ruumishuone. Siellä on semmoisia luukkuja, niin kuin ruumishuoneella on, ja sitten yhtäkkiä tämä kohtaus katkeaa, ja Justin herääkin seuraavana, seuraavana aamuna pedistään taas ja pitää lähteä luennolle, kun on todennäköisesti myöhässä ja walk of shame on darra ja... ja walk of shame siitä tulee, kun hän lähtee samaa mekko päällä sinne, sinne luokkaan ja häntä vähän vältellään, häntä katsotaan tosi kierrolla siellä luokkahuone auditoriossa ja hän istuu tämmöisen nuoren opiskelijanaisen viereen, niin tämä siirtyy vähän kauemmas ja Justin vähän ihmettelee, että haiseeko hän pahalle, mutta ei se johdu kyllä ihan siitä, <laughs> vaan sitten <laughs> ja... tämän luennon jälkeen, Adrian pamahtaa paikalle ja sanoo, että, että, heidän täytyy jutella. He menevät totta kai vessaan, koska sehän on paras paikka kailottaa tämmöisiä yksityisiä asioita. Niin he menevät vessaan, missä varmaan kaikuu vähän. Ja Adrian näyttää eilisillalta kuvattu videon. Adrian ei siis itse ollut näissä bileissä, vaan on varmaan jostain muualta tämän videon saanut. Justin sitten on sinne tosiaan eilis, illan bileissä aika sekaisin, ja Aleksi on vetänyt tämmöisen ruumiin, nuoren miehen ruumiin sieltä esille, ja hän roikottaa tämän nuoren miehen kättä siinä tota, ilmassa, ja Justin yrittää sitten aivan sekiksi se purra tätä miestä kädestä. Eihän se onnistu, mutta Justin näyttää jotenkin todella pirulliselta ja inhottavalta, ja Siitähän sitten soppa syntyy, kun Justin tajuaa, että mitä hänen siskonsa on mennyt tekemään. Joo, se oli tosi näytämällä, että siinä jotenkin Justin näytti heiltä eläimeltä, se makasi siellä maassa, semmoisessa just niin kuin, että se oli Joo. aivan sekeleissä, ja sitten se sisko roikutti, nauroi, ja naurui, roikutti sitä kättä, ja sitten se sitä maasta yritti sille aina näykkiä sitä. Niin sitten se oli kyllä, ja sitten se, että se on kuvattu ja kaikkea tämmöistä, niin se on ihan perseistä. Se on aika jännä just silleen, että, että, miten, missä, että nämä on eläin, niin eläinlääkäriopiskelijoita, niin miten ne vaan niin pääs kesken ruumishuoneelle? ruumisuoneelle. Onko siinä niin joku joo. lääki siinä vieressä kanssa tai yhteydessä ja sitten siellä on ruumishuone, mihin ne voi vaan mennä tai en tiedä. Niin, niin varmaan. Näin mä itse ajattelin, koska se on vähän random, mutta oli tässä elokuvassa paljon muutakin randomia. Niin... No joo, sanotaan, että tämä ei, tämä ei, tota... ei tässä vaiheessa enää yllätten. No Sitten kun Justin näkee tämän, tämän videon, niin sitten hän totta kai etsii siskossa, että mitä sen olet mennyt tekemään, ja sitten siitä tulee totta kai tappeluun ja se on tämmöisen kahden lihan rakastavan siskoksen välillä, niin jotenkin aika, aika ja <coughs> purassa, ja siis Justin naamasta vitummoisen palaa irti, mikä tuntuu ihan kamalalta, Joo. niin kuin, et pure toista naamasta, senkin hirviö, <coughs> ja sitten se nujakka siinä kestää aikansa, ja siinä tulee vähän molemmille hittiä, ja sitten kuitenkin tämän taistelun nujakan jälkeen, niin molemmat lähtee sitten omiin asuntoihin, Poihinsa. Ja sitten leikataan taas aamusina illalla, että Justin kävi suikussa ja kaikkea, sitten se hengä oli Adrianin kanssa. Ja sitten sinä aamulla Justin heräsi jotenkin tosi, että on ollut niin just sekaava, että se on oltu bileissä, jossa maa alla saatana ja syöty sormia ja oksennettu hiuksia. Niin sitten on tämmöinen oikein jotenkin valkea, klinisen näköinen aamu, kun ne makaa sängyssä valkeissa lakanoissa ja aurinko vähän paistaa. Jotenkin tosi rauhallista ja vähän sille pisti silmä, että aha, että onpas mukava. Ja et sillä naamassa on helvetillinen reikä, mutta eipä se haittaa. Sitten siinä makoilee sitten Justin katselee vieressä nukkuvaa Adriania ja vähän sinä sitten käsiä tota, pyörittelee peito alla, että hehe, jokahan taas tässä olisi aika herätä. Ja sitten hän että lattialla menee verivana, seuraa verivana. seuraa verivanaa verivana, ja verivanan päässä on sitten ihan niin kuin tota, se menee jääkaapille ja jääkaapi vieressä lattialla istuu. Ihan tämmöisessä helvetin lihaa deliriumissa oleva Aleksi ja Sisko. Ja sitten meille näytetään, että Adrianilta on syöty saatana puolet isosta urheilullisesta reidestä ja hän on vuotanut kuivia siihen sänkyyn. Et siinä niin kun, siis Aleksi on ihan jotenkin kuollut katse, se istuu siellä ja naama ihan veressä, kun se on syönyt ja syönyt sitten Adrianin jalaa ja se näyttää jotenkin liian aiolta se jalaan puolikas. Joo, joo siis tässä juuri edellisenä iltana Alexia pyörittelee niin tätä avainta tässä lukossa, että laittaako hän sitä ovea lukkoon, että jos tällä siskolla vaikka on jotain asiaa sinne ja Eihän se laita ovea lukkoa, ja se oli ehkä virhe, siskolla olikin asia, että siinä tosiaan Adrian selässä näkyy tämmöinen, se näyttää aluksi vähän luodin reijältä, mutta sitten tosiaan Justin löytää tämmöisen aika helvetin terävän Mm. hiihto sauvan sitä lattialta, ja sillähän hän, Aleksia on taitavasti eläinlääkäri opiskelijana, eli niin tekännyt tätä sängyssä makaavaa Adriania selkeään, että Adrian on varmaan siihen jotenkin tipahtunut, eikä ole pystynyt suojelemaan itseään. Ja <coughs> sitten, sitten Alexia on syönyt Adrianilta puoli reittä irti, selkeä mennyt vähän pelaamaan blekiä siihen jääkaupin eteen, ja on tämmöisessä katatonisessa tilassa. Ja äh, sitten <coughs> Justin ottaa tämä hiihto saava käteensä ja vähän uhkailee sillä tätä siskoa, mutta ei lopulta, ei lopulta nirhaa häntä, vaan menee, menee pesemään mm. häntä ja hoivaamaan häntä. Ja sitten toisaalla niin opiskelijat, tämä tieto on varmaan jollain tavalla kantautunut, että on tapahtunut jotain hirveyksiä. Eli opiskelijat niin kuin, ovat kietoutuneet peittoihin ja pyöivät päällä siellä pihalla, kasautuvat, kasautuvat yhteen ja ovat aika pelokkaan näköisinä, että nyt on tämä hirveys niin päässyt muidenkin muidenkin tietoon. Sittenpä tämän hirveän keissin jälkeen aika nopeasti leikataan tulevaisuuteen, ei varmaan kovin paljon eteenpäin, ihan pikkasen vaan, ja olla vankilassa. Ja sitten meille näytetään tässä elokuva aika lopussa, että Aleksi on joutunut, joutu vankilaan tämän tota Adrianin murhaamisesta ja reiden syömisestä ja syystä, sanotaan, että, että veikkaa, että siellä on niinku rosterissa on pari muutakin tappoa alla kuin tämä Adriani. että että ehkä on ihan hyvä, että Aleksi on siellä vankilassa, ja sitten Justin on tämän tapahtuman myötä palannut kotiinsa vanhempiensa luokse, veikka, että siinä on varmaan ollut jotain, että pitää vähän taukoa, tai lopetti kokonaan juuri aloittamansa koulun tätä vastaavaa, ja sitten tässä tulee aika jäätävä keskustelu ihan elokuvan loppumetreillä, kun Justin, Justin, syö isänsä kanssa siinä ruokaa, ja Justinilla ei oikein maistu, maistu, ja he sinne hengailevat, ja sitten hänen isä vaan toteaa että hei, nämä tapahtumat ei ollut kummankaan teidän, että ne ei ollut sinun siskon syytä, eikä ne ollut sinun syytä. Ja sitten tässä siinä on jotenkin vähän semmoinen liian tyyni jotenkin ote siihen touhun sille isälle, ja sitten meille tässä ihan, ihan lopussa paljastuu tämä isän toimesta, että kun he ovat tavanneet silloin aikanaan tämän äidin kanssa sillä koulussa, niin sitten siinä oli semmoista, tämä isä oli silloin ihmetellyt, että miksei tämä niin kuin heidän äiti haluaa olla hänen kanssaan tälle opiskelija-aikoina. Ja sitten oli selvinnyt, että äiti on myös ihmissyöjä. Että siinä sitten isukki vähän aukaisee paitaa siinä ruokapöydässä ja paljastaa rintakehässä, mistä puuttuu ihan helvetillisiä paloja, lihaa ja siinä on arpia ja kaikkea. Ja tämä on joku perinnöllinen juttu ja sitten ihan viimeiset sanat koko elokuvassa taitaa olla, kun isä katsoo tyynenä ja jotenkin ahdistavan näköisesti tytärtä ja sanoi, että you will find a solution. Tai siis ei saa sano ranskaksi jotain viipyti kuupiti, mutta siis se niinku <laughs> teksteissä luki noin. Se siihen sitten loppu. Tämä isän koko tämä elokuva ei näyttäytynyt tämmöisen tosi kylmänä hahmona, että hän niinku ei näytä liikaa tunteita ja on vähän semmoinen tyly, mutta tässä lopussa tulee tavallaan niinku tämmöinen oudolla tavalla lämmin hetki ja hän tosiaan sanoi tästä, että he, hän huomasi tämän öö, isän ja tämän Justinin äidin ensisuudelma aikaan jo, että jotain on pielessä ja hän hieroi siinä huultaan niin hänellä on hän huulessa tämmöinen huulihalkion näköinen tämmöinen arpi. Mm. Niin se oli jo ehkä, niin kuin se nähtiin jo tässä elokuva alussa, oli ehkä jonkinlainen istutus, mutta eipä siitä tajunnut. Elokuva tosissaan loppuu sitten tähän ja Oho. siinä sitten jäädään miettimään, että mikä on sitten Justinin äh, tota, tulevaisuuden ratkaisu tähän oman lihahimoonsa, mutta oli aika etova olo elokuvan jälkeen siitä täytyy hattua nostaa. Että. Kyllä, joo. Mennään etovia arvosteluihin. Sellainen tapaus on raw, ja klassisesti kerrotaan meidän arvo, arvostelut Juuson kanssa ihan pian, mutta mennään ensin, mitä tältä internetin maailmasta löytyy IMDB-arvosana 7.0 10, 61 000 ja 400 ja rapialta äänestäjältä. Metaskore aika, aika kovaa, 81. 33 kriitikolta. Täällä on The Playlist antanut 91, ja 90 on kuule, jos osaa laskea, viisi peräti. Mutta ihan kovaa niin kuin Metascore tämmöiselle kauhupainotteiselle ranskalaiselle elokuvalle. Joo, yllättävän, yllättävän kovat arvostelut ja minusta on ihan mukava, mukava, että tämä on saanut näin hyvät, hyvät setit ja Rotten Tomatoes on myös yllättävän kova, että nimittäin uh, tämä on fresh certified elokuva, kriitikot antanut 92 pinnaa sadasta, Oho. 190 kriitikkoa ja katsojat 76 pinnaa sadasta, se oli reilu 5000, uh, 5000 tota, henkilö on antanut sitten ar arvosteluita, mutta sitä, mitä sinä Saku annat? Mikä oli hyvää, mikä huonoa ja mitä itse annat? siis hyvähän oli tässä elokuvassa tosi, tosi paljon hyvää. Tämä oli tosi hienosti kuvattu. Tämä oli niin erilainen, mitä, niin kuin, no, mitä ollaan katsottu ja myös mitä niin kuin itse normaalisti niin Teki tavallaan niin kuin tosi hyvää katsoa tämmöinen elokuva. No ihan niin kuin, ranskalainenkin ranskalainen elokuva, totta kai eurooppalainen elokuva ylipäätään, mutta niin kuin, tämmöinen näin Brutaali. Tavallaan niin kuin aito, vaikka onkin tämmönen fantasia sisältävä elokuva. Öö Mm. jos niinku miettii, että The Raid Redemptionissa oli niinku tosi brutaaleja kohtauksia, mikä tekee pahaa, niin tässä se on niin potenssi neljä, miten ne tekee niinku pahaa. Ja se on outo tunne, että vähän taas se vanupuikko-efekti, että työnnet sen liian korvaan, korvan, se tuntuu hyvältä. Niin tässä tulee vähän sairaalla tavalla sitä, että et mm. asiat Kyllä. tuntuu niinku todella fyysisesti, ihan oikeasti Amerikan aikuisesti, oikeasti fyysisesti tuntuu pahalta, mutta silti se kuitenkin haluat niinku katsoa sitä, ja jotenkin niinku kiinnostaa ja kiehtoo. Ja emme tiedä tässä ei ihan hirvesti niinku mitä pahaa sanottava tavalla ole, mutta ei nyt niinku voi minkä loistavan kategoriaan koska toisaalta se se aika ristiriita se pahan tuntuminen on niinku, niin jotenkin haltuunsa ottaa ja ylitse vuotavaa, vaan sitä hankala on hankala taas kerran meikäläisen pukea sanoiksi jälleen, jälleen kerran, mutta annan arvosanan 7,5 kautta 10, jotenkin oikein hyvä eri, erilainen elokuva ja suosittelen isosti katsomaan, mutta ehkä mitä olet Juso joskus aiemmissa, aiemmissa jaksossa sanonut, että ei tätä nyt ihan hirveästi niin tee meille katsoa sille ainakaan ihan lähiaikoina uusiksi. Joo, ei, ei todella. Ja nimenomaan tuon täytyy kompata, että tämä elokuva oli sellainen, että monta kertaa piti vähän niin katsoa muualle, mutta oli pakko kuitenkin katsoa sivu silmällä niin että, Joo. että hyi helvetti, mitä se tekee. Silleen, en kaho, mutta kaho on kuitenkin vähän. sille vähän, että se ei ole sairasta, että me ei <laughs> Jotenkin vähän, vähän semmoinen ristiriitainen elokuva. itellä, itellä oli tota, just sama samaa tänne kirjoittanut, että oli hyvin erilainen. Siitä me me tykkäämme siitä, jos elokuva on niin kuin ihan semmoinen, mitä ei ole tullut nähty. Tämä oli, oli tosi sellainen, niin kuin, että en ollut ikinä vastaavalla sitä katsonut. Tässä oli tosi vaikuttavia nämä kohtaukset, oli tosi aidosti tehty ja sitten myös tota, näyttelijöiden hyvät suoritukset. Niin kuin lisä sitä uskottavuutta ja se, se että niin kuin sulla tulee fyysisesti sellainen olo, että ei nyt tekee liian pahaa, niin se on mielestäni aika hyvä merkki siitä, että nyt on onnistuttu luomaan oikeanlainen fiilis ja siihen myös tämä raakuus sitten että kun elokuvan teemoja on, kuten sä tuossa sanoi, että erilaista kuin vaikka The Raid Redemptionissa raakuus, mutta niin kuin jotenkin semmoinen, just semmoinen freesiraakuus, tiedätkö? Että, että no, enpä odottanut tätäkään näkeväni, mutta tässä sitä ollaan. Joo. Ja sitten miinukseksi laitoin että tämä oli vähän ehkä överi välillä omaa makuun. No sitten semmoinen plus-minus tilanne tässä elokuvassa, tuli vähän pahaa oloa ja sitten kauhuelokuva, aina kauhuelokuva, ei enää ikinä silleen sävytettyä ja jätä että tämä oli ihan uskomaton, niin itse annan 6,9 kautta 10. Että niin kuin että hyvä kauhuelokuva kyllä omasta mielestä ja en, en kyllä katso tätä ehkä ikinä uudelleen tai joskus hyvin pitkään päästä olen iloinen tosiaan, että meidän 20. 10. jaksossa katsottiin näinkin erilainen ja tavallaan tuore elokuva, vaikka ei ihan uusi elokuva olekaan, mutta tuore siinä mielessä, että tämä eroaa niin paljon kaikista meidän aikaisemmista jaksoista, niin olen tosi iloinen, että tämä tuli, tämä tuli, tässä toisen kauden aikana vielä katsottua. Kyllä vaan, aion, perun sen verran, että aion katsoa tämä aina, jos mulla ei ole ruokahalua. Niin sitten me katon tän ja sitten me sille oh, Joo. nyt on muuten nälkä. Jaa. Se näyttää niin hyvältä, kun ne syö, syö sitä sormea siinä. No niin. Murjo vähän tukkaa ja tämmöistä, niin kyllä siinä muuten pöpötti maistuu, kun kahtoo. Ai, Mutta... ai, ai, ai. Joo, täytyy ehkä sanoa, että ei kiitos ja kiitos Teemulle, että laitoit meille tämän hienon erilaisen elokuvan suosituksiin. Tee sinä niin kuin Teemu ja pistä omia suosikkileffoja meille, voit laittaa niitä meidän nettisuven kautta leffatutkalla.vixat.com kautta leffatutka, suoraan meidän sähköpostiin leffatutkalla.gmail.com Käykää myös ottaa haltuun meidän Instagrami, löytyy leffatutkatägillä ja voitte vaikka siellä DM, missä lähestyä meitä, jos se on niinku luontaisin tapa. Ja nyt on myös semmonen iloinen uutinen, että meidät löytää myös Supla äänikirja podcast radiopalvelusta, että jos nyt kuuntelet tätä sieltä, niin onneksi olkoon, että oot itse sinne löytänyt. Joo, tosi hieno homma, että jos kuuntelet ihan ylipäätään, tosi kiva juttu, että ollaan suplassa, että käykää vaikka sieltä kuuntelemassa, jos ei Spotify tai ole tai ei YouTube nappaa, niin sanotaan että palveluita on. Toivottavasti kuuntelet jatkossakin. Kyllä, otetaan loppu vielä yksi kriitikon tämmönen mukava ytimikäs kommentti Rotten Tomatoesista, ja se kuuluu näin. The raw, it's a nice piece of steak that's undercooked. Ensi kertaan. On...